Morjesta kaikille, se on Väinö Mäkelä tässä näin ja uuden videon parissa. Me ollaan Oulun Pro Tour kisaviikolla ja ollaan treenikierrokset pelattu ja kaikki on valmiina kisaa varten, joten nyt on aika tuoda, kai tää menee viihteen puolelle jo, että nyt lähdetään pelaamaan kahdella semmosella kiekolla kierrosta, jos ei oikeesti yhtään mitään järkeä. Ja Riku vinkki tietenkin, pitää olla videolla mukana, kun lähdetään tämmöisen kiekolla pelaamaan ja Riku tulee esittelemään meille, että minkälaiset kiekot on tänään kyseessä. Elikkäs tänään meillä on Ikean 21 senttinen ruokalautane, toisaalta nimeltään Loftin Hydrogen Futteri. Lentoarvot 1200. Rimmi on tommonen suora ja syvä. Muistuttaa aika paljon Innovaan polekättiä tai birdiätä muodolta. Ja näillä me lähdetään pelaamaan nytten 9 väylää ja katsotaan, että kumpi pystyy olemaan parempi tämmöisillä hyvillä kiekoilla. Ja ennen kuin me lähdetään kierrokselle, niin totta kai meillä pitää olla väylien esittelijä. Se on taas Erkka Aalto, Erik Aalto. Videolta tuttu aikaisemminkin pääsee. Erik pääsee taas esittelemään väyliä meille tänään. Asiantuntijakin on tällä kertaa yksi. Hyttyni on karannut Amerikkaa. Seurannut on kyllä näitä paikallisia hyttysiä. Niiltä ei juttu irto ihan samalla tavalla, mitä Tuomakselta. Mutta lähdetään katsoa. Ei mitään. Ensimmäisen väylän pari. Noniin. Ensimmäinen väylä, 63 metriä, aika suora, vähän alamäkeä. Ja nyt kun tätä pilliä katsoo, niin on ehkä parempi, että mulle ei ole noit kiekkoja. Siis mä en tiedä, miten noin voi osua tähän väliin, mutta katsotaan, miten Riku ja Väinö onnistuu tässä. Mä sain valkoisen kiekon ja valkoinen on tänään päivän voittaja. Ja niin mä lähden ihan vaan taklaa tätä väylää paikaltaan ja mennään. Tuntuma on härski. Kato, hyvä kikki. Jes, ollaan 15 metriä, se on hyvä alku tälle kierrokselle. En muista milloin olisin heittänyt jotain muuta kuin oranssia kiekkoa, niin tästä ei varmaan tule mitään. Mä lähden taklaa tätä väylää silleen, että mä heitän vaan täysin päin. Kattellaan mihin mennään. Hei! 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 Villis. Tää on joku selvästi kuin oululainen tapa jättää suoraan keskellä rinkulaa yksi muutoho ennen koriin. Älä jaksa. Heti liiti. Mä luulin, me tultiin tämmösen iltaneppailulle, eikä tarvi oikeesti miettiä mitä tekee, mutta täällä toitte gabbei. Toinen väylä, 73 metriä. Nyt kaartuu vähän oikealle. Niin kuin Väinö kerkesi tuossa vähän mainittamaan ja ihmettelemään, niin aika tiukka on. Riku pääsi äsken liidiin. En tiedä, pystyykö kasvattaa tässä väylällä vielä. Lähtisi ennakoimaan. Mun asiantuntija sielu sanoi, että molemmat heittää rystyillä uudestaan nähdään päkkärit. Noitten kiekkojen kanssa forekikkailu ei tule olemaan helppoa. Ei mennyt läheltä kylttiä. Ei edes huono. Videota ei sponsori Oshii, mutta Oshii on meikäläinen sponsori koko vuodelle, eli mitä se nyt ajatellaan, mutta se on tämän päivän markkinoilla toimi. Ja taas ottaa. Oshii Moment on tarkoitettu just sulle, joka haluaa jakaa sun omia lemppari frisbeegolf-klippejä koko frisbeegolf-yhteisölle. Elikkä jaa sun oma lemppari, hyvä tai huono onnistuminen, hauska tai ei niin hauska, mutta se on tärkeintä, että se on sulle tärkeä frisbeegolf-klippi, niin laita se tähän sähköpostiosoitteeseen, niin sulla on mahdollisuus voittaa Oshiin hienoja tuotteita. Tän kesän aikana mä aion laittaa 5 eri klippiä aina mun videon loppuun, eli sulla on mahdollisuus myöskin päästä osaksi mun videota, ja se video, joka aina pääsee mun videon loppuun, niin se palkitaan Oshiin tuotteilla. Ja esimerkki palkinto on Oshiin siniset juomat ja vitamiinijuomat. Eli laita tähän sähköpostiosoitteeseen sun klippi, ja mä tulen käymään kaikki klipit lävitte ja valkkaamaan 5 eri klippiä tän kesän videoiden perään, ja ei muuta kuin laittakaa niitä linkkejä ja pistetään Oshii Moment aluilleen.
Noniin. Sitten tullaan neljännelle väylälle 90 metriä ylämäkeä. Hieno nähdä, että miten pojat saa täällä hiekkalaatikossa noitten lelujen kanssa leikittyä. En tiedä, mahtaako sitä olla mahdollista edes vetää tonne korille saakka. Äskeisen väylällä Väinö heitti niin sairaan heito, että vaikka te olisi tullut videolle se heitto, niin te ette välttämättä silti olisi uskonut, että se oli mahdollista heittää korille. Ei mitään, lähdetä katsoa. Komia. Aika hyvä. Nyt lähtee semmonen ultimate pore. Ei. Olipa huono ryuni. Väinöllä oli tommonen ossiipullo, niin mulla on vähän tollanen erilainen markkeri tältä. Päällikkö varoitus, päällikkö! Noni, seuraavalla väylällä taas. 68 metriä. Mando. Tätä Mando ei voi missään. Ei varmasti voi. Aika tämmönen oululaistyyppinen väylä taas. Siellä on ratasuunnittelija, tykkää selvästikin aika piukista väylistä. Ei ole liikaa tilaa, mutta me ollaan nähty tällä videolla aikaisemmin, että nämä pojat pystyy kyllä taittamaan kiekkoa aika ahtaseenkin väliin. Ja toivotaan, että nähdään jälleen. Oido. Kommentteja. Ei. Tää on joku rinne. Jaha, sit seuraavaksi on väylä numero 8, eli 7 väylää pelattu. Väne otti äsken liidin, se on jo 3 alle, Riku 2 alle. Jännittävä asetelma, mitä ei ole vielä ratkennu. Tää väylä on 72 metriä ja se tippuu tonne alas, kun se kuuluu se lehmähäntä. Ei mitään, katsotaan miten pojien käsittely sujuu tällä väylällä. Mikä meidän hollaribauti on? Mersu. Mitä sitä keppoa, joka pelaa sen jälkeen? Jei! Nyt antosauma. Ei yhtään tiedä, kuinka paljon se on. Niin. Kun sekin mulla oli tuo hysse-release, se oli vähän sillä lailla, että mä en ollut mitään hajua, miten se menee. Liipa. Jep. Millisää? Aika hyvin luetti toi hyssäkulmasta laittoi ja sit se lähti vaan liitää suoraan. Semmonen, annettiin se tatsi varaa, ei väbää, tatsi väbää varaa, tiiäksä, niinku suorista. Ja on chanssi taas ottaa, ihan tietenkin. Mersumies tietää mersumiehen. Ja tasoittaa. Iso tasoitus, iso mies. Suoraa stadista. Hesasta. Noniin. Viimeinen väylä. Herra Oranssi, Riku, tuli äsken tasoihin. Molemmat on 3 alle. Tästä tulee tiukkaa. Mä en tiedä. Mun asiantuntijatitteli, se ei riitä. Mä en pysty sanomaan, että kumpi tässä tulisi voittamaan. Onko tässä ennakkosuosikki? Ei välttämättä oo. Ennen kuin lähdetään pelaamaan tätä väylää, niin mä heitän yhden haasteen teille. Kommentoi tämän videon kommenttiosioon, jos sä osaat jatkaa tätä. Meillä on täällä ihan täydellinen keli ja käsillä on aika tiukka. Täällä on vissiin käyty jotain muitakin haastekisoa aikaisemmin. Vähän tiukempi kiässä oli ollut. Strokein saanut. Ottaa pitiboksi ja antaa heittää. Oho, nyt se unlokata. Vore. Miten käy, kun ottaa voren sieltä takataskusti? Osuuko väylä? Osuu väylää. Hyvä flippi.
Ja mikä katrolli? Peli on vielä auki. Se ei ole vielä siinä. Se oli kyllä lähellä. Nyt käytiin jollikin. Mä oon Lokkan kanssa. No se oli hyvä loppurupeava. Tässä on chanssi. Putti pönttöä, Rikulle jauhot suuhun ja kannua kohti Oulun torille. Niin varmaan. Ryöttää äijä. Siellä nähtiin mitä tapahtuu äsken. Onko miehestä vastaamaan? Ei auta. Kiitos. Näin ne voitti omalla kanavalla. Mä oon hyvin hämmentynyt tästä lopputuloksesta. Omalla kanavalla voitto. Suoraan sanoen niin tää on niin ruhtinaalista sanotaan parempi kuin Creator Awardsin voitto, joten tää tuntuu hyvältä. Tästä niin hyvä lähteä rakentaa Pro Tourin osakilpailua. Mutta isompi kiitos kuuluu kyllä Rikulle. Kiitoksia Riku. Kiitos. Taas kerran kiitoksia hyvälle ystävälle. Ja kiitos myöskin asiantuntija Ekille tuolla kameran takana, että hoiti taas hommansa kerran erittäin hyvin. Ja ei muuta kuin, että heitä tykkäys, heitä kommentti, tilaa kanava ja kommentoi se, mitä Eki myöskin käski teidän kommentoilla. Ja me lähdetään tässä seuraavan videon parissa jossain kohtaa. Moro!